Leevi on järpä. Leevi on oman tiensä kulkija. Leevi on periksantamaton. Mulla on yksi erikoissääntö, mikä lähti ehkä pienen nalialun kautta ja sitten kuitenkin mä rupesin sitä noudattamaan. Eli mulla on kisapäivänä 5 kysymystä, mitä mä saan esittää valmentajalle. Yllättäen se tää on lähtenyt siitä, että on ollut aika kova kyselemään siinä kisapäivänä. En ole malttanut kuunnella tai odottaa, että valmentaja siinä kertoo rauhassa kaikki asiat ja kellonajat ja muut tärkeät olennaiset jutut, vaan olen kysynyt kaikki melkeinpä etukäteen jo tai yrittänyt edes udella ja muuta. Ja olen halunnut aina saada vastauksen silloin, kun se asia tulee mieleen ja en ole halunnut silleen jättää niitä puolitiehen, että on sitten tietämättömänä siellä, niin pienen tuommoisen harjoittelun kautta, niin kyllä mä oon onnistunut siinä ja pystynyt säästämään jopa seuraaviin kilpailuihin niitä kysymyksiä. Oon ymmärtänyt kyllä asian, että mikä siinä on pointtina tuossa pienessä alkukettuilussa ja siitä lähteneeseen tähän haasteeseen, niin kyllä se on vaan se, että luottaa siihen valmentajan touhuun ja luottaa, että hän ei jätä mitään kertomatta meille, mikä olisi olennaista kisapäivässä.